Kyllä se niinku räjähtää saatana, kun se... Kuuluisat viimeiset sanat. Yksi lenkki vielä. Hyvin nyt sit kun se ottaa. Niin ja kato, se ei oo niinku yhtään säädöissä, sit kun sen saa vielä... Tiedätkö, se on vasta kakkonen, sit kolmosta, nelosta. Mä ihmettelin yhtään, että se Viking Guide oli aika lähellä. Tossa on vielä lukko persen.